Eli niin kuin tuossa totesin, niin ei tunneta yhtään positiivista mutaatiota. Nämä sattumanvaraiset mutaatiot selittää vain lajin sisäistä muuntelua. Ja sitten lähes aina nettovaikutus on neutraali tai jollain tavalla haitallinen. Ja tässä sanoisin, että tässä on tällainen äärimmäisen merkittävä henkilö, niin kuin tämän uuden evoluutiokritiikin osalta, tämä henkilö Michael Bee, joka on tämmöinen biokemian professori, joka on sitten selvittänyt juuri sitä, mitä me täällä kuultiin tänään, eli tämän bakteerimoottorin, siimamoottorin rakennetta, ja siitä todennut, että se on tämmöinen redusoimaton, monimutkainen järjestelmä, joka ei voi millään kehittyä itsestään. Ja niin kuin, mikä on tässä se oleellisin mun mielestä pointti, kun me keskustellaan evolutionistien kanssa, että elämää eikä organismeja, niitä ei voi olla keskeneräisiä, ei välivaiheessa olevia. Eli toi gradualistinen hidas kehitys on niin kuin sillä tavalla aika mahdoton ajatus, että kaikki nämä rakenteet, yksinkertaiset solutkin, niin on heti alun perin jo niin monimutkaisia, kuin me täällä kuultiin, että ei voi syntyä sellaista keskeneräistä luontoa tai luomakuntaa. Että ainoa suunta, mikä nähdään, on tämä tämmöinen olemassa olevan eliömaailman rappeutuminen ja huononeminen. Ja siihen hän vetoakin nämä ateistit, että he Jumala voi tällaista, miten hän voi luoda tällaista jotenkin keskeneräistä tai vähän huonoa, kun me eletään tämmöistä rappeutumisessa maailmassa. No, täällä on sitten esimerkkejä tästä mutaatiosta, eli täällä ensin koessa oli esillä täällä, jolla monen kertaan nyt niitä on kai jo 60 000 sukupolvea kertynyt ja vastaa varmaan miljoona vuotta ihmisen skaalassa. Ja koko tuon ajan tämä bakteerikanta, mikä meidän suolistossakin kai on, tai just tämä kolibakteerikanta, se on säilynyt muuttumattomana samana bakteerina. Ja geenistö on läpikäynyt kyllä kaikki mahdolliset mutaatiot tämän bakteerin osalta. Ja se populaatio on taantumassa joissain yksilöissä. Eräät geenit on laureutunut jopa toimintakyvyttömäksi. Toinen tämä banaanikärpäinen, ja mulla itselläni lukiossa oli perinnöstieteen lisensiaatti, joka Väisälä, joka oli tehnyt lisensiaattityön näistä banaanikärpäisistä, ja niistä sitten saatiin tosissaan opiskella. Olen käynyt Oulun kylän yhteiskoulun lukion aikana, ja tämä oli tämä, aina se on opettaja joku lempilapsi, ja meillä oli tämä perinnöstiede, sitten kun oli perinnöstieteen lisensiaatti opettajana, niin nämä banaanikärpäiset oli semmoiset, jotka aina oli sitten esillä. Ja niitä on tutkittu paljon, ja oliko se Morgan se ensimmäinen, joka niitä aloitti tutkimaan silloin 1900-luvun alussa. Ja nyt kun niitä on tutkittu niin kauan ja teetetty paljon mutaatioita, kiusattu niitä mutaatioita aiheuttavilla tekijöillä, erilaisilla tekijöillä, tuloksena on ollut että normaaleja kuolleita, epämuodostuneita kärpäsiä, jollakin on joku ylimääräinen ruumiin segmentti, toisella ylimääräisiä jalkoita ja siipiä, tuntosarjan väärässä paikassa. Eli nelisiipinen kärpäinen ei osaa lentää, eikä siellä ole lihaksia siihen edes. Ja nämä pysyvät keinotekoisesti hengissä vaan laboratoriolosuhteissa, ja nämä on niin kuin todettu vielä sellaista älykkäiden kokeiden seurausta, että nämä ei ole edes niin kuin luonnon synnyttämiä.